semmonen 5-5. Kiinnostava oloinen signaali. Katsotaanpa mitä siitä löytyy. No siinähän se oli. Ihan pinnassa. Näettekö? Tuo. Ystävämme pienoiskiväärin luoti. Mä oon talvella ammuttu, kun on vielä ihan ehyt. Ja semmonen hyvin vaimea 91. Katsotaanpa. Pinpointausta siihen, niin saa vähän paremmin kaivettua sen. Mahdollisesti heti kerralla oikeasta kohti. Meillä on kiviäkin. No kyllä onpa. Tää kääntää puolelle, niin ei se kiviä haittaa sitten. Katsotaanpa jäikö se vielä tuolla kuopassa. Kuulostaa aika hyvältä. Katsotaanpas. Onko pinpointeri syvyys? Siellä tuntuu pinpointeri kertovaa, että on jotakin. Katsotaanpas. Tuolla. Vieläkin syvemmin. Tämä oli yllättävän syvässä. Vielä vaan. Tietenkin se on jotakin isompaa rautaa syvällä kuin... Aha, en tiedä. No. Jotakin se on. Mutta mitä? Tähän vaikuttaa mielenkiintoiselta. Onpa hienon näköinen. Hieno patiina. Mutta mikähän se on? Katsotaanpa. Nyt en kyllä pysty sanomaan. Patiina on nätti. Vihertävä patiina, mutta tässä on niin kuin olisi vähän rautaakin. Sitten on tommonen reunus, joka on tommonen hyvinkin jopa bronssin olosta. En kyllä nyt yhtäkkiä keksi mikä tämä on, mutta täytyy tutkia tarkemmin. Siinä on 7.2 ja sitten on 6 rautaa. Että on mielenkiinnosta kuopasta, että mikä pitää tuommoista ääntä. Voi olla, että löytyy ihan tästä pinnastakin. Joo, tuossa ihan pinnassa. Joku rautainen se on ruosteessa. En tiedä. Ei voi
vois sanoa, että mikä on, mutta joku pultti ja siinä ehkä muodottomaksi ruostunut mutteri kiinni tai vastaava. Tämmönen. Roskanen 35 jossain noilla mai. Ei varmaan ole ihan älyttömän syvällä, mutta katsotaanpa riittääkö tämä työkalu tähän hommaan. On siellä ainakin kiviä. Tuolla reunassa. Oli se sittenkin yllättävän syvällä. Vieläkin syvempi. Missä asti se on? Ja mitä se on? No haulikon hylsykö tämä on? Eikö tämä? Nyt ei ole pelkästään haulikon hylsy, vaan ihan ampumaton haulikon patruuna. Miten se nui syvälle? Kyllä se on kynnetty sinne. Hyvä, ettei ole lasahtanut siinä kyntäessä. Näitä ampumattomiakin aina silloin tällä löytyy. Jälleen yksi. Siinä oli sellainen tosi äänekäs 75 roskanen kyllä ihan pinnassa. Katsotaanpa, tavoitetaanko me se pinpointerilla vai ei. Siellä on jotain. Olisiko nyt? Vieläkin. Ei se niin pinnassa ollutkaan, mitä mä ajattelin. Kettinkiä tulee pitkä pätkä. Joo. Mikä saalis. Pitkä pätkä kettinkiä. Vienpä pois. Tämmönen ravakoneen piikki vai mikä lienee. Siinä on tommonen saranakin vielä. Pöyhimestä olisiko? En minä tiedä. Jostakin maatalouskoneesta. Tää on pois. 65. Aika roskanen, mutta katsotaanpa mitä siinä on. Ollaan kuitenkin suhteellisen syrjässä täällä pellon reunalla, niin ei täällä hirveästi roskaa ehkä pitäisi kuitenkaan ihan silikkaa roskaa olla. No roskaahan se tietenkin oli. Joku. Mitäs tässä sanotaan? Joku tämmönen päältä repästävä repäisykorkin kansi. Ensin katsotaan, se on lepakkomieslimpparia, mutta näinpähän se tietenkin selittää tuon kaiken. 3. Nyt on käjes. Ei päästä tästä enää hukkaan. On kyllä pientä. Tuossa. Oho. Tahaskopalainen pullo. Tää on kuulkaa se varmasti sen saman repäisykorki, se repäisykohta, tommonen karhennettu ja sitten ihan saman värinenkin. Samasta sakkelin repäisykorkista. No niin, sillä lailla. Tuolla. Löytyykö lisää repäisykorkkeja? Vai mitäkö täältä löytyy? No ei oo repäisykorkki. Melkein yhtä hyvä kuin pari lankaa. Samanlaista kuin edelliseltä reissulta, mutta nyt lyhyempi pätkä. Tästä löytyy vähän tuulensuojaisempi paikka, niin
Ajattelin, että istahettaan vähäksi aikaa tauolle ja katsotaan samalla sitä päivää ainutta kunnollista löytöä ja aikamoista tähtilöytöä muutenkin tarkemmin. Siinä on niinku tommosia kukkia tai mitähän tuossa olisi tuossa varressa koristeena. Ja sitten terä on tietenkin aika lailla ruosteessa, mutta sitä on vielä jäljellä, mutta se on kyllä tosi tiukasti kiinni tuossa veitessä, että ei ole toivoakaan, että sitä yrittäisi siitä ottaa. Mutta jos sievästi pyyhkästään, niin jotakin koristusta, kukkakuviota tai koristetta siinä näkyy. Ja täällä on tämmönen, onkohan tää partavetti, en mä usko, ehkä ei. Tuo terä on aika massiivisen näköinen partaveiteksi. Mutta mahtava löytö. Hienosti patinoitunut tuo varsi, johon tuo terä tulee suoja. Aivan tosi huippu. Onko harvinaisia näin mahtavat löydöt. Se on vähän syvemmällä sitten. Ja tämä taitaa nyt olla se hevosen kenkä. Vähän tuntuu siltä, että siellä kolahti joku rauta tuolla. Hevosen kengät antaa mielenkiintoisia. No, ei ole hevosen kenkä tämä. Mikä ihme sieltä tulee? Sarana. Hillittömän suuri sarana. Mistähän lavo-ovesta tämä on? Lavo-ovesta, niin se varmasti on. Ensin, että miekkako se on, mutta saranahan sieltä tulikin. Siinä on asia. Joko ois kolikko? 86. Ihan kolikon näköistä viivaa piirtää. Please ole nappi. Edes taikka kolikko. No voi et. No ei ollut lähimoinkaan kumpikaan. Ei nappi eikä kolikko, vaan joku tämmönen todökin pohja. Oi harmin paikka. No voi hyvänen aika sentä. Siinähän se on. Eipä nyt ihan normioluen takia tarvinnut vaivautua, vaan saatiin ihan erikoisolue korkki. Mahtava repäisyporkki. Mikäs. Katsotaanpas. Ehkä ihan perusnaula oo. No eipä oo. Tässä on jotakin erilaisempaa. Jaha, en tiedä, mutta patina on kyllä hyvä. Jotakin tämä on. Tämä saa olla se viimeinen tälle päivälle. Se ei olekaan kovin kaukana. Ehkä. Ei se kaukana ollut. Kävikö niin tuuri, että saatiin rahaa vielä tällekin? Ei voi olla todellista. Viimeinenkö reikä tuotti sitten rahaan, mutta minkä rahaan? Ei sitä vielä saa selvää, mutta mäpä tsekkaan ja otan kuvan tästä.
Katsotaanpas mitä, se ei ollut kovin voimakas signaali, että on vähän syvempänäkin. Otetaan tommonen sieväkakku siitä auki. Noin. Ja sitten katsotaan pointerilla. Tuolla on jotakin. Veikkaan, tää voisi olla se nappi nyt, mitä mä oon koko eilisen päivän hokenut. No ei ollut nappi tämä. Oli kolikko. Tai mikä kolikko? Kolikot on aina kivoja. Varmaan siksi kolikoita arvostetaan metallietsijöiden keskuudessa enemmän kuin nappeja, että niistä monesti saa selvää, että minkä ikäisiä ne on, kun jos vuosiluku on tallessa. Vaikka napit on voinut kyllä olla omistajalleen tosi arvokkaita ja niitä on kuulemma annettu ihan perintönä sukupolvelta toiselle. Suomen tasavalta siinä lukee 10 markkoja. Tämmöstä en ole löytänytkään aikaisemmin. 10 markan kolikkoa. Vuosiluvusta ei ihan saa selvää. Siinä on pintalöytö ihan pelkillä silmillä löydettynä. Käärmeen nahka. Käärmeen luonnon nahka sattuu. Luontoelämyksiä. 74, 75. Aika puhtaa-aloinen signaali. Katsotaan. Tässä on puita vähän matkan päässä, niin juuret yltää tänne asti. Tuollahan se on. Ja jee, nyt se tuli se nappi, mitä tässä ollaan hehkutettu jo moneen löykön osalla. Nämä on ollut joskus tärkeitä ja kalliita. Tästäkin on lenkki mennyt poikki, niin se on joltain tipahtanut. Aivan täysin sileä nappi, ei minkäänlaista kuviota. En tiedä, luokitellaanko tämä niin sanottu kukkanapiksi vai ei, mutta tässä tää on aivan täysin sileä. Mutta on se jo jonkun verran, sillä on ikää tälläkin, kun se on tommoista patinaa saanut. Mutta lenkin perusteella ei ihan vanhimmasta päästä. Jaa, no en tiedä, se on kuitenkin valettu samalla kertaa tämä lenkki ja tämä itse nappi. Mikä. Hillitö. Siihen eiliseen Saranaan vastakappaletta täältä tarjoilla. Älytön lonkare kyllä. On iso ja painava. Mautonta. 86 oli kyllä niin roskaseen oloinen, että mikähän liian. Mutta kurkitaanpa nyt kuitenkin, niin ei jää vaivaamaan, että sinne jäi se paras löytö. Tuollahan se on. Jossain. Garretin tikkeriä vähän apuna käytetään. Vieläkin. Olikohan tämä se varsinainen kohe? Kyllä mä noin paljon kaivannut sivuun. Tää
tarkistaa. No täältähän se löytyy. No kannattihan se kaivaa. Nappihan siltä taisi löytyä. Ei, kun tää on näitä pariston kantoja. Näitä on löytynyt aikaisemmillakin videoilla. Pariston kanto. No, sileä ja toiselta puolelta tämmönen vähän kupera ja sitten tämmönen kovera toiselta puolelta. Nyt tipahti. Jaha, mikäs täällä? No nappi, onpa jännä nappi. Tosi jännä. Jännä nappi, siinä on kuviota. Jotain kuviota. Ihan niinku kukka napissa. Tässä ei oo kyllä kukka mun mielestä. Sitten täällä on lenkki toisella puolella, joka on ihan sivussa tuosta napin keskikohdasta. Täytyypä katsoa, että saisiko tuota harjalla vähän putsattua niin, että näkis mitä siinä on. Taakin rautaa, mutta siinä oli kyllä vähän muutakin seassa, niin katsotaanpa huvikseen mitä se on. Jotenkin nyt ehkä veikkaus sille hevosen kengän palalle, jos sallitaan. No en mä usko, että se hevosen kenkä on aika pieneltä. Se sitten kuitenkin vaikuttaa. Mikä? Vähän erikoisempi taas. Tämä on joku salapa. Vähän tämmönen ei ihan perus, vähän koristeellisempi vai mikä on? No nyt mä hoksasin mikä tämä on. Tietenkin heti kun laitoin kameran kiinni. Kahvimylly. Kampihan se on. Heti jotenkin se soitti kelloja, että tää on tuttu muoto. Niin kahvimyllyssä varmasti se jauhinkampi. 93. Hyvin heikko. Katsotaanpa. Onko siinä jotakin? Taisi olla vaikka nappi, kukkanappi. Kin ehkä, no en tiedä. Heti löytyy. Ei, täällä on lasin palanen. Ikkunalasia. Otetaanpa talteen. Vielä kolikkoa pukkaa. Mahtava reissu. Täällä Pohjois-Pohjanmaalla ei nuo kolikot niin tavanomaisia ole, kun ne ehkä on etelämpänä ja tämäkään nyt ei hirvittävän vanha ole, vaikka tästä pellosta on kyllä löytynyt vanhempaakin. Mutta hienossa kunnossa muuten. 1938. 5 penniä. Tää on hiekkamaata, niin tää on säilynyt aivan loistavassa kunnossa tässä. Joo, kiva löytö. Mitäs täältä löytyy? Ja juuria seassa. Tässä nää. Mikäs meillä täällä on kevyen tuntoinen? Taas sellainen pariston kanta. Tässä on vielä paperiakin tässä. Tästä hiertyy paperia irti, kun hiertää tuosta. Tuommoinen sileä kanta ja kovera täältä toiselta puolelta. Tää ei ole kokonaan maatunut tässä hiekkamaassa, tämä paperiosa.
Tarkastellaanpa vielä näin siisteissä sisäolosuhteissa tuota videolla nähtyä veitsilöytöä. Tässä on tosiaan huomattiin jo, että täällä on koristeita, näitä kukkia tässä kahvassa. Mutta täällä on myös ollut jotakin muuta. Täällä on niinku tuossa kukkien läpi kulkee tommosia juonteita, vähän niinku köynnös. Se oli jonkunnäköinen köynnös koriste ja täällä on aihioita ehkäpä lehdistä täällä kuvioseassa. Ja tästä laitoin ilpparin tuonne museovirastolle ja sieltä tuli jo vastaus. Ja ajoituksesta oli arvioitu, että 1700-luvun loppuun tai 1800-luvulle, eli semmoinen yli 200-vuotias veitsi mahdollisesti. Siinä oli hiekkaperäinen maa, niin se on säilynyt tosi hyvin ja ihme ja kummani ehyenä. Tässä terässä voi myös olla jotain koristusta. Tuossa kohtaa olisi niin kuin olisi joku kaunokirjain ja tuolla on jotakin tuommoista niin kuin kohokuviota. En ole uskaltanut vielä puhistaa tätä, mutta nyt kun sitä ei tarvitse museovirastolle laittaa, niin voisi varovasti yrittää tuota terää putsailla. Nämä on kyllä hienoja ja varmasti kadhottajalle ollut henkilökohtainen esine. Olisi mielenkiintoista tietää tarina tämän veitsen takana, mistä tämä on peräisin ja kenelle on kuulunut. Noista koristuksista päätellen tämä voisi olla vaikka jopa naisen veitsi. Partaveitsi tämä ei todennäköisesti ja melko varmastikaan ole, koska tuo terä on massiivinen, enemmänkin semmoinen niin kuin yleisveitsen terä, jopa vuolemiseen soveltuva saattaa olla. Täytyy sitten, jos saa puhistettua ja uskaltaa puhistaa terää, niin jonnekin toiselle videolle vielä laittaa siitä sitten mahdollisesti lisää kuvaa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin klikkaa tilaa-nappia ja tilaa kanava, ja jos siitä kellosta laitat vielä hälytykset tai ilmoitukset päälle, niin saat aina tiedon, kun uusia seikkailuita ilmestyy kanavalle. Ei muuta kuin seuraavaa.